Mikael Granlund, yksi unelma on sitten toteutunut, eli uran ensimmäinen NHL-ottelu kotiyleisön, Minnesota Wildin kotiyleisön edessä. Millainen kokemus tämä uran ensimmäinen NHL-peli sitten oli? No oli ihan mieletön kokemus, että ennen peliä mä päätin, että nyt mä en mistään muuta kuin nauttia vaan tästä pelistä joka hetkestä koko ajan ja niin tapahtui ja oli kyllä tosi nasta pelata. Miten paljon tunnelatausta itselläsi oli? Mikko Koivu tuossa sanoi, että tunnelatausta oli joukkueella. Oliko sitä sinun? No olisi aika erikoista, jos se ei olisi ensimmäisessä NHL-pelissä ja tuon 19 000 ihmisen eessä tuossa noin, niin ei voi kyllä vaan sanoa, että ei olisi ollut tunnelatausta, että varmasti oli joka ikisellä jätkällä sitä ja koetetaan pitää se yllä. Pystytkö pelaamaan kovista odotuksista ja huomioarvosta huolimatta ihan rennosti ja selkäytimistä? No en mä osaa muuten pelata kuin sillä, että en mä tiedä odotuksista tai huomioista tai muusta, ei, niin kuin mä oon aina sanonut, että mua ei hirveästi ne kiinnosta tai muuta, että mä nautin tästä ja tänään oli siisti pelata ja mä sanoin, niin meillä huomenna homma jatkuu taas. Millä tavalla muuten itse ihan noin mentaalitasolla niin kun valmistauduit tähän otteluun? Mitä asioita tavallaan pelillisesti painotit itsellesi? No, ettei turhaan edes mieti sitä, että mä oon pelannut, että Houstonissa ollaan pelattu samalla systeemillä sun muuta, että ei sitä hirveästi enää sitä tarvitse miettiä, että kunhan nauttii siitä ja antaa kaikkensa joukkueelle, niin se oli sen ennen peliä, että turha miettiä, nauttii tosta hommasta. Se oli mulle se iso juttu, kun tätä peliä ei enää ikinä tule, että tää oli nyt se eka peli, että ei varmasti tule ikinä unohtua. Tuossa äsken esittelit urasi ensimmäistä NHL-maalia ja sitä kiekkoa. Millainen tunne oli, kun nimi kuulutettiin, että uran ensimmäinen NHL-maali on tosiasia? No eikä kukaan voi sanoa, että se olisi huono fiilis. Totta kai hieno fiilis, mutta en mä tiedä. Toivottavasti se ei jäänyt viimeiseksi, että koetetaan tässä tehdä hommia joukkueelle koko ajan ja sun muuta. Ja katsotaan, mihin sitten omat rahkeet kausuilla loppuun niin on riittänyt. Miten Mikki arvioisit oman ketjun tuollaista yhteispeliä ja kemiaa tässä kauden avauksessa? Siellä on totta kai parannettavaa, mutta oli ihan hyviäkin pätkiä, saatiin pyöritystä hyökkäyspää sun muuta. Että, oli siisti pelata näitä jätkien kanssa. Eli summa summarum, ilmeisesti nautit tänään avausottelusta 100%. Täydestä sydämestä. Entä tuo ottelun tempo ja intensiteetti? Millä tasolla mentiin NHL-kauden avauspelissä? No onhan se kova vauhti, ei siitä pääse mihinkään. Mutta samalla lailla siellä on mailla ja kiekko kaikkialla muuallakin. Että ei siinä sen kummallisempaa. Että kaikki tarvitsee tehdä vähän nopeammin ja fiksummin ja tarvitsee olla vahvempi. Että ei siinä muuta, sama laji vielä kuitenkin. Mennään vielä tuohon urasi ensimmäisen NHL-maaliin. Miten paljon se vapautti energiaa ja tuollaista pelihuumoria? No en mä tiedä. Totta kai on se hieno juttu aina tehdä maali, mutta kyllä se joka vaiheessa koitetaan aina antaa kaikkea. Millä tavalla joukkuekaverit, valmennusjohto tavallaan kommentoivat omia esityksiäsi tässä ihan heti pelin jälkeen? Millaista palautetta tuli esimerkiksi Mikko Koivulta ja joukkueen kokeneilta pelaajilta? No ei mitään, siis koko joukkueenhan tässä mennään ja koko joukkue pelasi hyvin ja koetaan jatkaa siitä mihin tänään jäätiin, että ei sen ihmeellisempää.